Soluviitteisiin liittyy myöskin toinen häiritsevä asia. Nimittäin, jos olemme tehneet tämän laskutoimituksen ja haluan käyttää näitä arvoja, kopioida ja siirtää ne vähän tuonnemmaksi, niin katsotaan miten käy. Eli valitsen alueen ja kopioin, valitsen uuden paikan ja sijoitan. Tämä toimenpide ei kopioi arvoja, vaan se kopioi tämän kaavan. Ja kaavan mukana tulee tietenkin nämä samat viitteet. Eli palkka kertaa tyhjä solu. Onneksi tällekin on lääke. Eli voimme valita solun, oikea klikkaa ja sijoita määräten. Windowsin Excelissä löytyy tämän alta tämän näköinen valikko, joka ei ainakaan vasta-alkajalle kerro yhtään mitään, vaan tässä kannattaa valita sijoita määräten vielä kerran. Tämä taas kertoo vähän enemmän. Haluammeko sijoittaa kaikki, ainoastaan kaavat, muotoilut, kommentit vai ainoastaan arvot? Jos sijoitamme arvot näin, niin nyt näissä soluissa on ainoastaan arvot. Näemme, että kaavat ovat poistuneet.